Sanelua. Sanelee lääkäri Anne Vierankorpi. Potilaan Roosa Raiponen. Sanellaan podcast teille uusi podcast. Stetarit korville. Nyt alkaa stetoskoopin molemmin puolin podcast. Ja tänään tulosyynä Mies lääkärissä. Potilastapaus on anonymisoitu eikä perustu mihinkään yksittäistapaukseen. 45-vuotias mies hakeutui vastaanotolle niin väsymyksen, erilaisten kremppojen ja yleisen voimattomuuden takia. Viime lääkärikäynnistä oli jo vuosia, paino oli kertynyt, alkoholiakin alkanut mennä vähän runsaammin, eikä vaimonkaan kanssa oikein asiat enää sujuneet. Lähdettiin perkaamaan tilannetta ja mies kysyikin heti vastaanoton aluksi, saisiko hän testosteronikorvaushoidon minulta. Totesin, että tilannetta pitää hiukan selvittää lähemmin ja lähdemme miehen kanssa miettimään hänen elintapojaan. Kuukausien kuluessa se testo mitattiin ja todettiin normaaliksi. Mies alkoi uudestaan käymään kuntosalilla, painokin laski ja verensokerit saatiin normaalitasolle. Hän tuli puolen vuoden kuluttua uudestaan vastaanotolle ja totesimme, että tilanne on mennyt paljon parempaan ihan elintapamuutoksella. Testosteronin korvaushoidolle ei nähty tarvetta. Tästä täytyy kuulla lisää. Tänään me keskustellaan mieserityisistä asioista lääkärin vastaanotolla. Ja ihan ensimmäisenä haluaisin kysyä sulta, Janne, että onko tämä miten yleinen asiakas- tai potilastarina vastaanotolla tänä päivänä? Kyllä tämä on aika yleinen ja tässä on monta semmoista ehkä yksittäistä asiaa, mitkä toistuu. Eli yksi on se, että miehet hakeutuu harvemmin vastaanotolle. Hyvin tyypillistä, että mies ei ole vuosiin käynyt lääkärissä. Ja toki me tiedetään, että tuloluokissa ja myös ihan alueellisesti on valtavia eroja esimerkiksi miehen hyvinvoinnissa ja terveydessä. Ahvenanmaalla mies elää keskimäärin 81-vuotiaaksi ja sitten taas Kainuussa 77-vuotiaaksi. Myös niin kuin sosiaalisessa puolella niin kuin osallisuuden kokemus on heikompaa miehillä ja se näkyy sitten lopputapahtumina. Suurin osa vangeista ja asunnottomista on miehiä. No sitten tässä tarinassa on myös tavallaan se muodikas kysymyskin nykyään, eli se testosteroni-asia. Ja tämä on myös ehkä semmoinen, mikä näkyy, että yleensä on joku tietty asia, joka on sysännyt sen miehen sinne ja samalla tulee sitten ehkä puheeksi se kokonaisterveys. Se voi olla testo, että mä haluaisin mittauttaa sen teston tai PSA-arvo tai sitten vaikka erektio-ongelma. Ja sitten näiden kautta pystytään niin kuin päästä siihen miehen terveyteen kiinni. Et mä usein niin kuin pyrin tekemään niin, että otetaan pikkasen taaksepäin ja käydään nyt tämä homma läpi ja mietitään tämä sun kokonaisterveys läpi. Ihan valtavan arvokasta, että pääsee siihen hetkeen, että nyt on mahdollisuus peilata sitä kokonaistilannetta, vaikka se usein onkin joku yksittäinen asia, joka on tuonut sinne vastaanotolle. Mutta siinä varmasti tarvitaan teitä hereillä olevia ammattilaisia siinä, että ehditään ja muistetaan ottaa pari askelta taaksepäin. Mä jäin myös miettimään, puhuit näistä vaikka alueellisista eroista. Osaatko kertoa, mitä suomalaisille miehille kuuluu tänä päivänä verrattuna vaikka muuhun maailmaan? No oikeasti jos katsotaan iso kuva, niin kyllähän siis suomalaisilla miehillä menee hyvin. Meillä on monet asiat niin kuin toimii hyvin ja hyvinvointi ja terveys on lähtökohtaisesti niin kuin hyvällä tasolla. Mutta on paljon tietysti parannettavaa just nämä osallisuuden kokemukset ja sitten se iso kuilu siellä tuloluokkien ja alueiden välillä siinä hyvinvoinnissa ja terveydessä. Siinä on varmasti niin kuin tavoitettavat hyvätuloiset, korkeakoulutetut miehet pitää parempaa huolta itsestään kuin matalammassa tuloluokassa olevat. Tämä ilmiö näkyy kyllä myös naisilla, mutta ehkä miehillä se on vielä korostetumpi. Että se on niin kuin tyypillisesti se on se duunari äijä, joka tulee sinne vastaanotolle, kun nyt on pakko lähteä tai että vaimo patisti. Ja sitten on aika paljon niin kuin ongelmia huomata, että ei ole pitkään aikaan käyty. Et kyllä siinä ehkä korostuu se, mä toivoisin, että terveyseroja voitaisiin tasoittaa. No kyllä. Millainen itse asiassa on semmoinen perinteinen vastaanotolle saapumisen viive? Mä tietysti harvinaissairaana puhun itse paljon diagnostisista viiveistä, mutta jos puhutaan tämmöisistä mieserityisistä viiveistä, niin miten näet vastaanotolla, että millainen se viive on, että kuinka pitkä aika miehellä voi olla siitä, että hän on oikeasti viimeksi käynyt lääkärissä? Kyllä voidaan puhua 10-20 vuodesta, siis parhaimmillaan on puhuttu niin kuin vuosikymmenistä ja musta tuntuu, että miehet seuraa oireita pidempään, on saatettu olla pitkäänkin aika häiritsevä asian kanssa ja sitten tullaan niin kuin ikään kuin viimeisessä hädässä tai jokin asia katkaisee sen kamelin selän tai sitten se vaimo tai puoliso tai muu läheinen patistaa arvio. Mutta kyllä ne voi olla tosi pitkiä ja täytyy sanoa disclaimerina, että okei, on myös itsestään hyvin huolehtivia miehiä, mutta ehkä meillä on sellaista niin kuin, pärjäävän miehen myyttiä ja sitä pitää olla vahva ja ei saa mennä niin kuin valittamaan.
Toi on tosi mielenkiintoista ja erityisesti tietysti näin naispotilaana välillä myös hyvin hämmentävää, että miten onkin niin, että meiltä naispotilailta ehkä odotetaan, oletetaan, vaaditaankin sitä, että täytyy pitää itsestään huolta ja kyllähän naiset nyt pitää. Tai sitten voi olla niitäkin mielikuvia, että tullaan naisena vähän turhan herkästi ja ajoissa valittamaan. Ja kuinka vastakkaisesti asiat kääntyykin, kun puhutaan miehistä. Välillä tämä ainakin hämmentää itseä. Joo, tietysti niin kuin, haluan myös niin kuin, tietysti sanoa sen, että ei tietenkään ole itsestään tarkoitus se, että käydään lääkärissä muuten vaan tarkastuksissa. Niin kuin, jos on jokin oire, totta kai silloin kannattaa olla yhteydessä ja sitten voidaan miettiä, mitä sille tarvitsee tehdä, jos tarvitsee tehdä mitään, mutta semmoista niin kuin, jotain rutiininomasta käyntiä, niin sillä ei niin kuin tietyllä tavalla ole havaittu mitään terveyshyöntiä, että mies kävisi vaikka vuosittain. Ei semmoinen tarvitse, mutta ehkä se olisi hyvä niin kuin muutaman vuoden välein, vaikka ei olisi mitään oireita, niin vähän tehdä semmoista omaa inventaariota. Mihin se mun paino on liikkunut, harrastaanko mä liikuntaa, miten paljon menee alkoholia. Ja sitten jos niistä asioista herää huolta, niin sitten voi tulla juttelemaan lääkärin kanssa, että hei, että mitäs me tehtäisiin tälle mun kokonaistilanteelle. Niin ehkä me lähestyisi sitä niin kuin sillä tavalla, että siinä on myös semmoista, niin kuin, mitä miehet voisi enemmän harjoittaa itsereflektointia ja sitä miettimistä, missä mun terveys oikeasti nyt menee ja onko jotain, mitä mä voisin tehdä eri tavalla. Tämä olisi kyllä todellakin terveellistä ihan kaikille sukupuolille pysähtyä sen oman hyvinvoinnin äärelle ja nimenomaan ei niin, että nyt olisi löydettävä ne syyt, miksi hakeutua lääkäriin, vaan niin, että mä voin keskustella ikään kuin vähän itsenikin kanssa, että miten mä tällä hetkellä voin, ja jos on jotain sellaista syytä, niin mä voin myös hakeutua lääkäriin. Ja musta on myös tärkeää, että meillä on tätä puhetta, että lääkärit on kuitenkin käsittääkseni alallaan ihan juuri siitä syystä, että teidän luokse saa hakeutua, jos on huoli, hätä, murhe tai vaiva. Olenko ymmärtänyt oikein? Ja kyllä se näin on. Jos puhutaan spesifeistä esimerkiksi, nämä PSA on just hirveän tyypillinen, että sitten halutaan tulla vaikka mittauttamaan sitä ja sitten joskus on väläytetty, miksei Suomessa ole niin kuin seulontaohjelmaa, vaikka että sitten se patistaisi myös vähän niin kuin miehiä lääkäriä. Siinä on tietysti vaan niin kuin se ongelma, että me tiedetään niin kuin tutkimustulosten perusteella, että okei, että jos me lähdettäisiin seuloa vaikka tiettyjä ikäryhmiä miehistä sillä PSA-tutkimuksella, se on tämmöinen niin prostataspesifinen antigeeni, jonka pitoisuus sitten korreloi jossain määrin niin kuin eturauhassyövän todennäköisyyteen. Et jos me lähdettäisiin sitä niin kuin mittaamaan tietyn ikäryhmän kaikilta miehiltä, niin me tehtäisiin myös valtavasti ylidiagnostiikkaa. Eli siksi esimerkiksi sitä ei niin kuin automaattisesti seulota. Mies voi toki tulla ja pyytää sitä ja aika usein mä en keksi mitään semmoista erityistä syytä, mikseikö sitä voisi mitata, mutta sitten siinä on tärkeää käydä se keskustelu. Niin kuin monesti kannattaisi muutenkin laboratoriotutkimusten kanssa käydä, mutta erityisesti PSAn kanssa, että mitä se mittaaminen tarkoittaa ja mitä sitä tulosta pitäisi sitten niin kuin tulkita. Me esimerkiksi tiedetään, että okei, että jos sä oot niin kuin alle sanotaan 40 mies ja sun PSA-arvo on niin kuin normaali, mutta se ei ala nollalla, että se ei ole vaikka 0,7. Me tiedetään, että siinä on jonkinlainen korrelaatio, että voisi kehittyä ja ehkä sitä pitäisi seurata vähän tarkemmin. Mutta sitten me tiedetään esimerkiksi se, että okei, että jos sä oot nuorehko ja sitten se on ehkä niin kuin pikkasen kohdalla, sä oot vaikka semmoinen keskikäinen, se on niin kuin pikkasen koholla. Niin sitten me voidaan just puhua niin kuin potilaan kanssa niistä todennäköisyyksistä, että miten me voidaan sitä lähteä jatkoselvittämään, että lähdetäänkö ottaa biopsioita, joka on kuitenkin niin kuin invasiivinen tutkimus, eli peräsuolen kautta mennään ja otetaan koepaloja eturauhasesta. Ja näissä on sitten myös omat komplikaatioriskinsä aina. Että sitten näistä eri vaihtoehtoista avoimesti puhuminen ja etenkin tämmöisen tutkimuksen kanssa kuin PSA, joka ei ole niin kuin helposti selvitetty, että se ei anna sulle niin kuin kyllä tai ei vastausta, vaan se antaa semmoisia niin kuin todennäköisyyksiä, jotka riippuu vielä ikäryhmästä. Että se on vähän silleen, että vähän riippuu, mikä on niin kuin hyvä vastaus moneen kysymykseen, mutta tässä erityisesti niin se vaatisi semmoista huolellista keskustelua. Ja sitten myös sitä miehen omaa pohdintaa, mitäs mä haluan tämän kanssa tehdä. On tämä todennäköisyys, seuraillaanko vai lähdetäänkö tekemään jotain jatkotutkimuksia. Tämä on erittäin tärkeää ja potilasnäkökulmasta pohdin myös, että tämä on varmaan aika tavallista, että me haluttaisiin ja ehkä ihan inhimillisestä näkökulmasta me haluttaisiin aina niitä selkeitä vastauksia, kyllä tai ei, sairas tai terve, mutta että sen jotenkin ainakin oma matka oman sairauden kanssa on opettanut sen, että meissä kaikissa on terveyttä ja sairautta ja niiden määrä jotenkin, terveyden ja sairauden määrä meissä vaihtelee. Ja semmoista absoluuttista totuutta on useinkin edes siellä laboratorioissa tai muuten aika vaikea lopulta tavoittaa niin paljon kuin me ehkä haluttaisikin siihen välillä takertua.
Kyllä, ja just semmoiset niin kuin nopeat vastaukset, nopeat ratkaisut. Musta tuntuu, että saattaa myös pikkasen korostua miessukupuolessa. Tietysti miehiä on monenlaisia. Et mulla on niitä, niin kuin, stereotyyppi on semmoinen insinöörimiehiä, jotka tulee Excel-taulukon kanssa, kunhan siellä on verenpainetta, ja se on aina ilo nähdä, että heillä on kaikki siellä laskettuna. Ja sitten on niitä, jotka ei niin kuin, muista milloin viimeksi käynyt, ja onkohan reseptejäkään haettu. Ja miehiä on niin kuin hyvin monesta erilaisesta, mutta ehkä se just halu niin kuin nopeisiin vastauksia ja ratkaisuja on myös niin kuin kaikille sukupuolille ominaista. Sitten päästään ehkä näihin niin kuin testoasioihin, mitä aikaisemmin pikkasen niin kuin sivuttiin, ja sitä ehkä monet toivoo semmoista niin kuin pikasta, nopeata apua, saattaa kokeilla jo ensin vaikka jotain lisäravinteita, joista ei niin kuin mitään näyttöä, että ne vaikka vaikuttaisi testotasoihin tai auttaisi näihin oireisiin. Mutta vaikka niin kuin semmoinen perinteinen niin kuin testoa pyytävä mies kun tulee, niin sitten vaikka mulla niin ensimmäiset reaktiot tulee se ärsytys, että tämä ei ole niin yksinkertainen asia, niin se on hyvä mahdollisuus käydä keskustelua sen miehen kanssa sit hänen terveydestään niistä asioista, mitä hän voisi tehdä niin kuin toisin. Jos on nuorehko, sanotaan vaikka 40 mies, niin ihan tosi helppoja keinoja nostaa itse testotasoa, jotka on ihan käytännössä ilmaisia. Painonpudotus, alkoholin lopettaminen ja liikunta. Ne on ihan tutkimustumiset, ne nostaa miehen testotasoa, ja nämä on niin semmoisia asioita, mitä jokainen ihminen voi tehdä. Ei siinä tarvitse mitään piikkejä tai kieleä, vaikka on tietysti tilanteita, joissa niitäkin voi tulla tarpeeseen. Mä jäin tästä nimenomaan miettimään sitä, että jos me jaotellaan karkeasti nuoret miehet, mihin nyt heidän ikälappunsa laitetaankaan, ja sitten vaikka ikääntyneemmät miehet, minkä ikäisiä he nyt ikinä voisi ollakaan, mutta millaiset terveydelliset asiat, ilmiöt, huolet, murheet korostuu? Että onko se nimenomaan niin, että ehkä vähän nuorempi polvi tulee ehkä enemmän testoasioiden kanssa, tuleeko ikääntyneempi polvi sitten näiden PSA-asioiden kanssa, tai miten sä näet tämän iän ja sitten niiden vaivojen korrelaatio? Joo, kyllä se mun mielestä korostuu, että ehkä jossain määrin se testo on semmoinen muodikkaampi siellä nuorten puolella. Mähän en itse lähtökohtaisesti yleensä aloita testohoitoja. Mä pystyn tekemään ne niin kuin alkuselvittelyt, ja se onkin hyvä käydä siinä se keskustelu ensin, että hei, että totta kai että voidaan niin kuin mitata, mutta että sit mihin sen pitäisi johtaa, että jos se on matala, niin sitten meidän pitää tehdä näin ja näin, ja siinä on tietyt tutkimukset, jotka pitää niin kuin tehdä, että se hoito toteutus asianmukaisesti jatkossa. Ja sitten vanhempi polvi, joo, siellä korostuu se PSA, ja sitten tietysti mitä iäkkäämmäksi mennään, niin erityisesti musta tuntuu, että se miehen tyypillinen terveystarkastus on sitä ajokorttia uusiessa sitten. Ihana jotenkin mielikuva, että sitten kun on pakko, muuten menee ajokortti ja auto, niin tulen käymään. Kyllä se on yllättävän toimiva uhkaus ollut joissain tilanteissa, että jos et sä hoida tätä, niin sulla ei muuta ajokykyä. Jossain diabetesasioissa voi olla ihan näin. Että voi tässä voisi ajatella, että se on jopa kansanterveydellinen niin kertakaikkisesti, että se ajokortti ajaa miehen vastaanotolla, jolloin ehkä parhaassa tapauksessa tulee hetkeksi istahdettua myös sen oman kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin äärellä. Kyllä, ja se on sitten se ajokortin symboliikka. Se on ihan selkeä, että se on miehille hyvin, tietenkin vanhemmille miehille, se on semmoinen niin kuin tärkeä symboli. Siitä on niin vaikea luopua, se on oikeasti, mutta mä joudun aina toteamaan, että se on semmoinen oikeus, mikä myönnetään tiettyjen niin kuin terveysperusteiden perusteella, eikä sitä harmi, jokaisen suomalaiselle ei ole niin kuin synnynnäistä oikeutta ajokorttia, vaan se riippuu siitä, täyttääkö tietyt vaatimukset. Niin, ehkä tämä kertoo myös meistä kansana jotakin, että me ajatellaan, että me tullaan ihan muina vatasina tähän maailmaan, ja niin kuin on se kokemus siitä, että kyllä minulla on oltava oikeus ajaa ajokortilla ja autolla, ja tarvittaessa vaikka ilman korttiakin kerran omalla autolla ajaa ja ihan kotipihaa kohti, niin tunnistan ehkä myös omassa lähipiirissäni tällaista ajattelua kyllä. Hei, no sitten täytyy vielä palata vähän näihin alueellisiin asioihin. Nythän me ollaan siis Lahdessa ja me ollaan Päijät-Hämeessä, joten on pakko kysyä, mitä kuuluu erityisesti lahtelaisille ja päijäthämäläisille miehille? Taas se iso kuva, lahtelaiset päijäthämäläiset miehet. Kyllähän niin kuin isossa kuvassa terveyshyvinvointi lisääntyy, mutta taas meillä nähdään se voimakas eriarvoistuminen. Ja Lahdessa meillä on ollut pitkään vaikea työttömyysongelma, ja meillä nimenomaan on niitä niin kuin esimerkiksi sukupolvia, joissa on niin kuin selvästi niin kuin periytyvät sosiaaliset ongelmat, ja työttömyys saattaa olla monessa polvessa. Ja siinä me nähdään just se eriytyminen, että joillakin
miehillä menee todella hyvin ja sitten joillakin todella huonosti. Ja tämä on nyt se kehitys, missä mä toivon, että pystyttäisiin niinku puuttumaan ja muuttamaan sitä, että pystyttäisiin sitä hyvinvointia jakaa paremmin. Joo, lähtökohtaisesti menee aika hyvin, mutta taas pikkasen riippuu ja mä toivoisin, että me voitaisiin tasata niitä ongelmia, joita tämä niinku sosiaalinen eriarvoistuminen on aiheuttanut. Ja sehän koskettaa kaikkia sukupuolia tietenkin. Mm. No hei, koska mä istun tässä potilaan ja koulutetun kokemusosaajan roolissa, ja nyt täytyy todeta, että ei ole kokemusta miehenä olemisesta lääkärin vastaanotolla, niin mä heitän nyt, Janne, pallon sulle, paitsi että olet lääkäri, niin olet mies ja varmaan ollut lääkärin vastaanotolla itsekin ja ehkä myös naislääkärin vastaanotolla. Mitkä on sellaisia erityisiä tilanteita miesten näkökulmasta vastaanotolla, erityisesti silloin, jos lääkäri onkin naisoletettu? Joo, kyllä mä oon ollut miespotilaan naislääkärin vastaanotolla ja on siinä selvästi varmasti sitä semmoista tietynlaista niin kuin jännitettä ja ehkä vähemmän kuin siinä niin kuin miesoletettu lääkäri, naisoletettu potilas. Ja tämä ehkä enemmän just korostuu sit näissä niin kuin sukupuolielämään ja tämmöisiin intiimiasioita koskevissa asioissa, että en koe, että samalla tavalla niin kuin välttämättä esimerkiksi riisuttamisessa vaikka keuhkojen kuunteluun varten olisi niin kuin silleen, tarvetta niin kuin samanlaiseen huomiointiin. Jos mä niin kuin naispuolisten kollegoiden kanssa juttelen, niin on ihan selvää, että naislääkäreille vähemmän miehet uskaltaa tai haluaa tuoda esille siihen sukupuolielämään, erektiohäiriöön, intiimiasioihin, niin kuin niitä koskevia asioita. Mm. Totta varmaan toi, että jos pyytää kahdelta eri potilaalta, että otatko paidan pois, toinen on miesoletettu ja toinen on naisoletettu, niin ehkä se paita lähtee jotenkin vähän heräämmin pois siltä miesoletetulta, kun he nyt muutenkin kesäaikaa roihottaa tuolla ilman paitaa. Mutta hei, täytyy kysyä, mä myönnän, että mä vähän hymähdän tämän sukupuolielämän terminologian äärellä ja kysyisinkin ihan suoraan, että onko miehillä sanoja puhua seksielämästä vastaanotolla tai millaisia ne keskustelut mahdollisesti on ja päästäänkö siellä niinku asioiden äärelle? Ollaanko me jo siellä, että pystytään puhumaan, myös miehet pystyy puhumaan vastaanotolla seksielämästä? Emme varmaan ihan olla. Miesten kanssa keskustelu on tosi erektiokeskeistä ja se tietysti on niin kuin harmillista, koska seksi on niin paljon muutakin kuin vaan niin kuin erektion saaminen ja yhdyntä. Ja tietysti nyt tässä niin kuin puhutaan aika heteronormatiivisesti, on erilaisia tapoja niin kuin harrastaa seksiä ja nauttia toisen läheisyydestä muitakin, joihin ei liity niin kuin erektiota tai penetraatiota. Mutta jos puhutaan niin kuin tämmöisistä tyypillisistä suomalaisista heteromiehistä, niin kyllä mä koen, että siinä olisi vielä paljon työtä tehtävissä. On menty varmaan parempaan suuntaan ja miehet osaa niin kuin pohtia niitä niin kuin seksiin liittyviä kysymyksiä vähän laajemmin, mutta se on edelleen aika erektiokeskeistä. Mä koitan silloin, kun ollaan erektiohäiriön kanssa tekemisissä, niin sitten käydä sitä keskustelua, että on olemassa niin kuin muunkinlaisia niin kuin apukeinoja ja keskustelumuotoja. Ja en niitä niin kuin koe siis mitään ongelmaa kirjoittaa erektiolääkkeet. Mun mielestä on niin kuin hirvittävän hyviä apuvälineitä. Ihan vaikka semmoisen, niin kuin sen miehellä voi olla niin kuin valtava epävarmuus erektiosta. Koska se on kuitenkin semmoinen niin kuin miehisyyden mitta, että lähteekö se sieltä niin. Ja sitten kun se, niin kun joku ottaa vaikka ihan pienen murusen sitä erektiolääkkeestä, hän on se tieto, että okei, kyllä se sieltä tulee, kun mulla on se lääke, niin se voi niin kuin tosi paljon voimistaa sitä itsevarmuutta ja sitten antaa rauhan keskittyä siihen läheisyyteen ja siihen niin kuin seksuaalisuuteen, eikä tarvitse murehtia, että voi ei mitään, jos se heppi ei taaskaan toimi ja sitten vaimo huokailee siinä. Että on siinä niin kuin ehdottomasti niin kuin paikkaansa näillä lääkkeillä, mutta olisi paikkansa myös sillä muulla keskustelulle siitä niin kuin seksin sisällöstä ja mitä kaikkea muuta siihen voisi liittyä. Ja mähän en ole mikään niin kuin seksuaaliterapeutti tai seksuaaliterveyden semmoinen niin kuin erityisasiantuntija. Ja mä ajattelin, että varmaan monelle miehelle voisi olla ihan ok, että voisi ehkä käydä vaikka pariskuntana tai itse juttelemassa sitten näistä asioista myös niin kuin sellaisen asiantuntijan kanssa. Mutta aika monelle riittää se apu sen erektiolääkkeen muodossa ja se saa niin kuin tietyllä tavalla sen homman rullaamaan.
Hei, tärkeitä asioita ja onneksi tänä päivänä meillä on tämänkin alan asiantuntijoita ja ainakin itse potilaana toivon, että rohkeasti ohjataan meitä potilaita. Oltiin me nyt sitten itseksemme tai oli meillä siinä mikä ikinä parisuhde tai perherakenne ympärillä, niin päästäisiin myös sit sen alan asiantuntijoiden kanssa keskustelemaan, jos tilanne sitä vaatii. Sitten yksi asia, mikä mua mietityttää miesten terveyden ja hyvinvoinnin äärellä, on siittiötasot. Tiedetään, että siittiötasot on laskenut ja laskee käsittääkseni aika globaalisti, käsittääkseni myös sellaisista syistä, joita emme kaikkia aivan ymmärrä. Mutta miten sä lääkärinä näet tämän tilanteen tässä hetkessä? Jos niin miesten lapsettomuus ja miesten niin hedelmällisyyden ongelmat on varmaan semmoisia, mistä on vähemmän keskusteltu, että se keskustelu on yleensä aika niin kuin naiskeskeistä. Ja tässä aikaisemmin puhuttiin niistä testohoidosta vaikka, niin tässä on hyvä pointti, että esimerkiksi jos se nuorella miehellä mietitään sitä testohoidon aloitusta, niin samalla pitäisi kyllä käydä keskustelua siittiöiden pakastamisesta. Ja tämä varmaan tulee niin kuin luontaisemmin naisten kanssa tietyissä tilanteissa, jossa voi olla, niin kuin, että ollaan aloittamassa hoitoa, jota niin kuin katsoen kannattaisi sekä pakastaa munasoluja, tai muutenkin sitä, niin kuin nyt on ollut enemmän keskustelua siitä, että nuoret naiset pakastakaa munasoluja, niin ehkä samalla tavalla voisi niin kuin nuorille miehille miettiä, että etenkin jos aloitetaan jotain tämmöistä hoitoa, joka voi vaikuttaa siihen siittiöiden määrään tai laatuun, niin siinä voisi miettiä sitä pakastusta. On tosiaan niin kuin hiukan epäselvää, miksi yleismaailmallisesti se siittiöiden määrä ja myös laatu on niin kuin laskemassa. Siihen ajatellaan, että varmaan se liittyy niin kuin elintapa-asioihin, vähemmän liikuntaa, alkoholin käyttöä, meidän ravintoa, mutta se on vielä hiukan epäselvää, että miksi se siittiöiden määrä niin kuin on laskussa. Tämä hedelmällisyyteen liittyvä tilanne ja siinä sen asian äärellä tarvittava tuki on itselle alati kiehtova aihe, koska taustalla on myös tahatonta lapsettomuutta ja tahattoman lapsettomuuden kokemukset ja tahattomasti lapsettomien tarvitseva tuki on sellainen asia, joka mua kyllä liekittää. Tietysti istun myös siellä lapsettomien yhdistyssimpukan hallituksessa, jota kautta nämä asiat tulee myös lähelle hieman eri kautta, mutta tämä on tosi tärkeä aihe ja mä uskon, että tästä me voitaisiin puhua vaikka kuinka ja ehkä tehdään vielä jaksojakin joskus tulevaisuudessa siihen liittyen. Täytyy kuitenkin mennä eteenpäin ja palata vielä sen ison kuvan äärelle, terveyteen, hyvinvointiin, siihen mitä miehille tällä hetkellä kuuluu ja miten he tällä hetkellä jaksaa. Tässä jaksossa ollaan huomattu, että paljon on tehty, mutta paljon on vielä matkaa myös tehtävänä. Miten sä näet lääkärinä, mitä voitaisiin tässä hetkessä tehdä ja millaisia askeleita meidän pitäisi ottaa, jotta meidän pojat, nuoret miehet ja sitten jo varttuneemmatkin miehet voisivat tulevaisuudessa paremmin? Joo, miehiä on monenlaisia ja mä tuossa pari kertaa ehkä huomasin, mä löysin itseni toteamasta, että asiat on aika hyvin. Ja mä tarkoitan sitä niin kuin semmoisella isolla grand scalella niin kuin aikajaksoissa niin kuin vuosikymmeniä ja niin kuin maailman mittakaavassa. Että totta kai suomalaisilla miehillä niin kuin, ei vaan nämä elintapa-asiat, vaan myös mielenterveyden ongelmat on lisääntynyt. Ja nämä on niin kuin huolestuttavia ilmiöitä, joihin totta kai niin kuin pitää puuttua. Et en väitä, että jokaisella miehellä niin kuin asiat olisi silleen niin kuin hyvin. Mutta mä haluan pitää sen isonkin kuvan niin kuin mielessä, että on myös asioita, jotka tapahtuu hyvin ja miehet on alkanut paremmin pitämään huolta terveydestään. Jos me lähdetään niin kuin eri kerroksista, me lähdetään niin kuin ylimmästä yhteiskunnan kerroksesta, niin se, että miten me voitaisiin miesten hyvinvointia ja terveyttä tukea, on just se eriarvoistumisen vähentäminen ja puuttua niihin rakenteisiin ja ilmiöihin, jotka aiheuttaa sitä, että just ison osa vangeista, ison osa asunnottomista on miehiä. Miesten eliniän odote on edelleen matalampi kuin esimerkiksi naisilla. Ja siinä on isot alueelliset erot ja tuloluokkien erot, näihin puuttuminen. Sitten se miesten niin kuin huomioiminen eri suosituksissa. Ja sitten ehkä semmoinen niin kuin yleinen asennemuutos siitä, että me ei vaan niin kuin nähtäisi sitä niin, että miehen kuuluukin pikkasen ottaa painoa ja sitä kaljaakin voi jonkin verran mennä, vaan että se olisi niin kuin miehekästä pitää itsestään huolta. Että miehekäs mies on semmoinen, joka pitää itsensä terveenä ja kunnossa ja huolehtii itsestään. Varmaan siinä paljon on työtä myös meillä niin kuin miehillä ja siinä meidän omassa asennemuutoksessa siinä, että me myös niin kuin arvostettaisiin itseemme ja nähtäisiin niin kuin vahvuutta eri tavalla, että me ei nähtäisi vahvuutena sitä, että ei mennä kivun takia, koska kyllä minä kestän, vaan vahvuutena sen, että nyt hoidetaan tämä homma pois alta.
Nyt saa ottaa stetarit korvilta, sillä tähän päättyy tämänkertainen jaksomme Stetoskoopin molemmin puolin podcastia. Podcastin löydät sekä Spotifysta että YouTubesta. Epikriisi voi tarkistaa somesta tai kotisivuilta @jannevierankorpi, jannevierankorpi.fi. Ja @raiponenroosa, roosaraiponen.fi.